Tänään me tehdään tzatzikia. Laitetaan siihen pikkusen kurkkua, bulgarian jogurtti, minttua, musta pippuria, suolaa ja sokeria. Sitten voi lisäksi laittaa pikkusen sinapin siemeniä. Ne pitää sitten hienontaa myös kanssa. Silppusin hiukan minttua tuonne jogurtin sekaan ja sitten kurkusta tehdään tällaisia kuutioita. Mahdollisimman pieniä. Tzatziki näyttää hyvältä. Sitten yritetään tuonne kaataa. Niitä näköjään ei ihan onnistu tällä yhdellä käällä, mutta laitetaan kurkku tuonne ja sitten neljäsosa teusikka suolaa ja hyppysellinen sokeria sinne ja sitten musta pippuria laitetaan, ripistetään siihen jonkun verran ja sinapin siemeniä myös jonkun verran. Että ne hienonnetta. Siinäpä se sitten onkin. No niin, tzatziki on nyt valmiina. No kurkun palaset saisi olla vielä pienempiä, mutta mä en oikein viittynyt niitä ruveta leikkelemaan niin pieniksi, mutta suosittelen, että mahdollisimman pieniksi yritetään leikata kurkun palaset. Niin sitten näyttää paremmin tzatzikilta. Sitten siihen tuli se hyppysellinen sokeria ja neljäsosa teusikka suolaa. Ja vai olisinko laittanut neljäsosa teusikan sinapin siemenekin ja sitten hieronsi myllyllä ne. Kyllähän ne voi muutenkin yrittää muusata, mutta myllyllä ne saa hyvin. Nyt sitten laitetaan jääkaappiin maustumaan ja mulla on vähän kalapuikkoja paistumassa, niin niiden kanssa tämä varmasti maistuu hyvältä. Että näin tällä kertaa.